Tehdäänpäs tässä sunnuntaipäivän ratoksi pieni video tällaista tietokonehommista. Elikkä mulla on tämä kone tässä, mikä niin on oikein kuvan käsittelykone, valokuvien käsittelyä varten. Ja tämä vasemmanpuolinen näyttö on sitten se päänäyttö, mikä minä ne kuvat on, mitä käsitellään, ja se on Eizo Coloretke, joka on oikein kuvan käsittelyyn suunniteltu. Ja sen vieressä on sitten tuo pienempi Eizo, mikä on kakkosnäyttö, mihin saa pitää niin kuin työkaluja, työkalukuvakkeja silloin, kun käsitellään kuvaa. Ja tämä on tämä Coloretke, niin se on rautakalibroitu, eli sen omalla ohjelmalla kalibroidaan, ja olen laittanut siihen, että se joka 200 tunnin pää muistuttaa siitä, että kalibrointitarpeesta, niin silloin se pysyy niin kuin aina hyvänä, hyvä säädös. Ja mulla on tällainen Spider Studio 4 kalibrointilaite täältä löytyy, ja täällähän on tällaisessa laukus. Täältä löytyy, tuossa on tuollainen neliö, millä voi kalibroida kameran, ja tässä on, jolla voi tuollaisen valokuva mustesuihkutulostimen kalibroida, ja sitten tässä on tämä normaali näytön kalibrointilaite. Ja niin. Laitetaanpas tämä homma nyt sitten pyörimään. Eli se tosiaan niin homma hoituu näin. Eli ensiksi tämä ohjelma on täällä valmiina täällä koneella, niin pökätään ensiksi tämä mittalaite tuo johtoon kiinni. Sitten tässä on tällainen häikäisysuoja tässä näytössä tässä päällä, niin siinä on tällainen aukko, mikä voi vetää sivuun. Pistetään sen ensiksi tuonne ja otetaan tästä tuo ohjelma päälle. Mullahan on tässä sitten vakoomin piirtopöytä, mikä on käytössä koko ajan, ja se on tosi hyvä kuvan käsittely. Niin, täältä sitten aukeaa tämä ikkuna. Tässäkin se ilmoittaa, että pitäisi kalibroida kuten 200 tuntia. Täällä on sitten valmiiksi tehty sellainen profiili. Niin sitten pannaan se homma käyntiin. Tästä tullaan ensiksi, että millä kalibrointilaitteella haluan kalibroida. No, se on tämä Spider 4. Painetaan nextiä. Ja sitten pistetään tuohon kuvan päälle se mittalaite. Sitten tuosta painetaan prosessi käyntiin. Tämä tuolta tuo valo pois, niin se häiritse. Nyt se mittaa nuo vaaliat ja tummat kohteet, ja se tekee sinne nyt sitten sen profiilin, millä se näyttö näyttää ne värit oikein. Kestää sellainen muutaman minuutin.
Tässä kännykäs, millä mä kuvaan, niin tämä on nyt vähän säätä automaattisesti tämän valotuksen, niin se ei näytä kyllä ihan oikein tätä juttua. Tässä on tällainen ympyrä, mistä näkyy koko spektrin ja sitten vielä tummat ja vaaliat päin. Täällä näkyy sitten aina piste menee siinä kohtaa, mihin tämä väri on. Ja se on tosiaan tosi tärkeää, että se näyttö näyttää värit oikein ja tummuudet ja kontrasti, että sitten kun tekee kuvia tuonne tulostimelle, niin ne värit toistuu mahdollisimman oikein. Huonoilla näytöillä niin tämä valon värin ja kirkkaus ja tummuus, niin ne ei kyllä ole oikein käyttökelpoisia ollenkaan kuvan käsittelyyn. Tämä oikeanpuolinen näyttö, niin se oli mulla ennen päänäyttönä, mutta se ei ole kyllä läheskään niin hyvä kuin tämä. Tämä Color-etke on. Tämä näyttö, kun mä tämän olen ostanut. Siitä on jo kyllä useampi vuosi, niin se oli jo vähän hinta oli vissiin tippunut jo alta 2 000, että niin tämän ne oli tullut uudempia mallia. Tämä on ollut silloin, kun tämä on tullut, niin tämä oli 2,5 000 tämä pelkkä näyttö. Tietokoneella kannattaa tuohon näyttöön panostaa silloin, kun käsittely on valokuvia ainakin. Niin, nyt se on sitten sen hommansa tehnyt. Ja tänne nyt sitten tuli tiedot. Tämä on säädetty 120 kandelhaan per neliömetriä. Tästä nyt säädettiin, niin se tuli 119,7. Ja minimi, eli maksimi mustuma on 20 kandelaa neliölle. Ja kontrastisuhde on 586:1. Ja kun valkoiseksi värilämpötilaksi oli säädetty 6 500, niin tämä sai säädettyä tämän 6502 kelviiniä. Ja gammat on sitten. Toisaalta sitten jotakin muita lukuja ja tätä näyttöä on käytetty 11 073 tuntia. Ja tästä sitten näkyy, mihinkä kansia on se näyttöprofiili tallennettu ja se on nyt sen ottanut sitten käyttöön. Ja nyt me saadaan sitten tämä lopettaa ja se homma on selvä. Jaha, ja tämä ilmoittaa, että uusi päivitys tästä Color-etken kalibrointiohjelmasta saatavilla, mutta mennään nyt tällä seuraavan kerran sitten, kun sitä käytetään 200 tunnin päästä, niin sitten se päivitetään. Nyt me saadaan ottaa tämä tästä pois. Ja sitten saadaan ottaa tosiaan tämä tästä pois ja laittaa tähän. Tuota.
muutenkin tästä tilasta, mihin kuvia käsitellään, niin se pitäisi olla aika vakio. Vakio valaistus, eli mulla on sillä lailla tämä homma laitettu, että täällä on tuo valo, mikä tuolla katossa on, niin se on päällä ja se on aika lailla, se on päivävalotyyppinen loisteputkilamppu, jotta se tuo sen yleisvalon tänne. Ja sitten ei oikein millään läppärillä johonakin miina sattuu paikassa oikein kunnon valokuvien käsittelyä voi tehdä, että ne pitää olla vakioidusolosuhteessa. Ja sitten niin kun näyttöä ei voi kalibroida, se pitää olla vähintään puoli tuntia päällä ennen kuin sitä voi ruveta kalibroimaan. Sen pitää lämmetä. Mutta tällainen pieni homma tällä kertaa. Moi.